Lapinlahden entisessä sairaalassa, Helsingissä, toimii Miitti-hanke, joka tarjoaa kotoutumista ja mielenterveyttä edistävää toimintaa. Maahanmuuttajan arkea varjastaa usein kieleen, kulttuuriin ja toimeentulon liittyvät vaikeudet. Miitissä on kaikilla avointa toimintaa, jossa eri taustoista tulevat ihmiset kohtaavat. Meillä on työpajoja ja koulutuksia, jossa käydään läpi mielen hyvinvointiin, arjen hallintaan ja fyysisen terveyteen liittyviä teemoja. Miitin kautta saa hauskaa tekemistä, ystäviä ja tietoa, mistä voi hakea apua. Tervetuloa Lapinlahteen!